Joo, ei. God darn it! Miten mä tuonne pääsen? Kai mun pitää mennä the old school way nähtävästi. Joten varmistetaan, että me ollaan valmiita menee old school wayna sinne. Hei! Helkkari vietä! Minä oon ruostossa tämmöisten kanssa. No voi helkkari! I am so bad at this at the moment. But I apologize. You're powerful! Eikö miten tämä meni? Höppäderp. Ei tässä tätä lehteä vielä tarvinnut, niinhän se olikin. Koska se tuossa? Ei ole. Tuossa? Eikö sinne menty näin? Näinhän sinne menti. Sitten katsotaan linja. No niin, nyt tällä aika muistuu. Mitä lehteä tarvinnut tässä käyttää? Herpaderp. Ei oo ihan siinä. Olisiko se tuossa? Ihan pikkasen vasemmalle. Tuossa kohti, olisiko? No siinähän se on. Olisiko se siinä? No siinähän se on. Come on, please! Oi! Sitten mitä? Sitten mitä? Mentiinkö me vaan tuonne? Kai me vaan mentiin tuonne. Mennään sinne! Oi! Herpaderpaderp. Eiku wait a second. Olisiko tuonne kiveen ehkä päässyt? En tiedä. Niin tässä on... Tuolla tavalla pääsee tonne, mutta eikö sinne päässyt mitenkään muuten? Ihan oikeestikko? Waiterp. Hetkinen. Tää miettii, että tää tehdään oikein heti kerralla. Muutenkin täällä kuluu aikaa. Mitä sä etsit? Grappling hookia? God damn it. Kus damn it. Näin. Stop. Link, please. Sitten käännetään tuohon. Tuo ei vielä riitä. Otetaan vielä kolmas, come on. Yeah. Ja nyt te... Ei vielä yhtään mitään tehdä. Käännetään kameraa ensin. Ihan kaikessa rauhaa, että tää nyt ei mene kovin monta kertaa millään uusiksi. En luota tuohon. Olisiko tuossa? Aika lähelle ainakin. Otetaan vielä vähän. Tuossa? Tuossa se on. Se on tuossa. No niin, nytte. Olisiko se sinne? Please, on pakko olla siinä. Come on! Oi, että se oli lähellä. Taas pitää tauko. Oi! Olisiko tuossa? Ei! Hyvä, Link. Vähän sen takaisin. Tuossa. Joo, kyllä mä tuohon jo luota. Yritetään tuosta kautta. Come on. Miksi mä teen tätä? Herpaderp! Herpaderpaderpaderp. Olisiko tuossa? No eihän se siinä kyllä ole. Come on, mä en yritä edes. Tuossa kohti. Aika lähellä. Otetaan vielä vähän se. Tossa. Juu, oo, slowdownia meinaa tulla. Kyllä mä tuohon jo luotan. Come on, go link, go! Ui että. Paitsi, että onko mä näin korkealla vielä aikaisemmin käynytkään täällä. En muista ainakaan, että olisin käynyt. Niin, en muista, mutta mulla nyt on muutenkin helkkari huono muisti, joten... Herpaderp! Tossa se voisi olla. Please, olisiko se siinä? Please! Olihan se siinä. Oi. En vielä yhtään mitta. Joo, tossa on hyvä. Tähätän tuon. Come on! Oi että, Tänne se ottaa toisaalta kyllä nuoli. Hetkinen, mitä helkkaria? Siitä on niin pitkä aika, kun täällä viimeksi on käynyt, että... Eihän minä muista. Hetkinen. Tuonne osoittaa nuoli. Pitäisikö meidän käydä vaikka siellä kokkeelle? Itse asiassa kyllä ja... Toivon, että tuonne päästään tällä tavalla. No päästään muuta kuin mennä. Meillä on niin paljon taikaa, ettei mitään rajaa. Ai! No onneksi Linkki ei ottanut damagea, koska tuossa olisi mennyt nilika paskaksi ja helposti.
Mihin me nyt päädyttäis täältä? Missä me ollaan? Tää kyllä näyttää etäisesti tutulta. Toisaalta en tiedä. En kyllä tiedä toisaalta. Onko mä täällä käynyt? Onko tääkin taas ihan täyttä turhaa derppailua? God damn it. Pakko tarkistella nää saaret, että jos siellä nyt jotakin näkyis. Jossain jotain. Come on! Holy shit, onko tuolla arkku? Siellä on arkku! Siellä on arkku tuolla! Mä en oo käynyt tuolta hakeen arkkua, niin... Tää on niinku missä kohti peli, niin herra jästäs melkein niinku alussa. No voi derp! Voi derp indeed! Jumaan Jeesus! Siellä on arkku tuolla niinku ollu... Kuinka monta jaksoa? En minä edes osaa arvata! Mikä... Ei... Tehdäänpä uudestaan. Mikähän sieltä on niinku jääny hakematta? Voi jestas! No nyt se käy ainakin hakkeen, mutta... Facepalm opera oikeesti... Ei saakeli vietä. Ja nyt... Laitetaan... Tuone osoittaa. Joo, se on aika hyvä. Ja... Pakko tässä pitää välitallennus ja toivoa, että... Jos... feilaa, niin me tullaan tänne takaisin, missä me nyt ollaan. Sitten jos joutuu lataamaan. Koska... Aika pitkä matka tulla niinku takaisin. Okei, okay, go for the best! Oi, että tässä tarvitaan paljon taikaa, mutta onneksi meillä sitä taikaa riittää, vaikka muille ei jakkaa. Come on, Link. Come on, Link. Hyvä, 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 hyvä! Jee, yeah, kyllähän meillä taika tähän riittää, eihän se siitä ole kiinni. Otetaan vielä kaiken varalta, mutta ei mennä liikaa. Oi että! Herran aika, kauanko tää arkku täällä on odottanut? En kyllä tiedä, mutta avataan se! Mitä siellä on? Mitä me ollaan missattu näiden kaikkien jaksojen aikana? Holy shit. Treasure chart! Täältä asti, voi jestas! Ja mehän ollaan niinku kaikki aukastu nää... aarekartat, niin nyt voitais käydä kahtoon, että mikä se niistä on ollut oikeesti. Tänne ja... Se on niinku... Triforcen jälkeen. Onko se ollut kolmonen? Really? Onko se ollut kolmonen? Se on ollut kolmonen, voi jestas! Se on ollut aika kauan odottamassa. No niin, nyt on sekin. Kauanko se on ollut? Se on ollut aivan helekkarin kauan odottamassa. Voi jestas. No ihan sama, nyt se on ainakin hoidettu. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan, eikö totta, joo. Jatketaan vielä, joo. Täältä menetettiin kyllä niin paljon aikaa, kun täällä käytiin, että nyt on pakko saada vähän lisää takas. Nyt on maksimi, hienoa. Oh! God darn it! Joo, meikäläinen pitää tällä hetkellä tauon ja tarkistella, että olisiko tässä vielä ollut jotain, mutta tuskin! Ainakaan koloja tai mitään näin, joten joo. Pieni tauko, meikäläinen hakee kahvia ja palaa sitten kohta takaisin asiaan. Juu! No niin, nyt te voitaisiin lähteä tässä jatkamaan. Kahvitauko pidetty ja... Red! Missä olet? Tallensiko meikäläinen tossa... Hetki sitten, en muista. Toivon mukaan tallensin. Kyllä mä uskon, että tallensin. Oh god, missä Red on? Onko se... Se on muuten ihan kaukana tällä hetkellä. Yritetään päästä tuonne. Mä vaikka, että tuonne saatettais päästä, kun käytetään Wind Wakeria. Ja... Leijutaan tuon lehden avulla. Niin ei ainakaan hukuuta, mielellään. Ja olisiko se niinku... no, kyllä tuokin on ihan hyvä. Vähän se sillä aikaa kaaritamalla mennään tuonne, mutta mennään kuitenkin. Oliko meillä lehti? Onhan meillä lehti. Let's go. Tai sitten voitais yrittää Beatlenkin luokse päästä, koska muistaakseni kun Beatlen aluksesta tulee ulos, niin... Tää on melkoinen sneak-hyökkäys, come on. Ei, minä feilasin senkin, se olisi ollut niin eeppinen ja hieno. Mutta muistaakseni koko Beatlen kaupassa käy. Tynkkyn, tynkkyrynk, aaaau! Kaupassa käy ja tulee pois, niin pitäisihän Redin olla ihan siinä vieressä. Pitääkö paikkansa? No,
Kinda. Ainakin se toi meidät tänne. Mukava mies. Hieno, hieno mies tuo. Beedle. Ai ai. Mutta, niin. Mikä oli sitten? Boating course. Tuolla mennään vissiinkin, jos siellä jotain löytyy kuvauksen aihetta, niin mennään sitten ja kuvataan. You know how it goes. Ja olemme takaisin ruudussa ja suunnitelma B, koska no... Ikävä kyllä Boating Coursella ei löytynyt mitään. Siellä oli vaan semmonen... oikeastaan meikäläisen mielestä aika turhanpäiväinen semmonen minitehtävä. Tai ei minitehtävä, vaan semmonen... En mä tiedä. Jotain bonustekemistä. Oikeastaan, että grindaa rupia. Mutta joo, niinku huomaa, melkein 2500 massia. Ei me tarvita rupia. Joten ihan turhaa siellä niinku on ruveta pööpöillä ja pyörimään sen takia. Mutta mennään nyt sitten niinku uuteen karttaan, ja se kartta oli nimeltään Five Star Isles, ja täällä oli ihan ensimmäisenä nähtävästi vihollisen platformin. Joten, come on! Toivotaan, että saadaan hyviä palakintoja, koska välillähän täältä on tullut, platformeilta on tullut niinku sydämenpalasiakin palakintoina, mutta juu, niitä kyllä saa tulla lisää, ei minua haittaa yhtä. Mutta mitä myöskin metsästä nyt, niin on nämä Golden Feathers. Joten pidetään silmät ja korvat auki. I come to kill you all! Huti! Ehkä osuisi, jos lock-onin tekee tai... Mitä ihmettä? Mene siitä! Done and done. Okei, elikkä täällä varmaankin pitää... pommittaa. Mitä täällä oli tykkejä? Oliko täällä tykkejä? Onhan täällä tykkejä. Tykkejä! Joten joo... Pistetään homma käyntiin. Nyt lähtee. Oi. Ja taikaa vaikka sinne samalla, miksipä ei. Tuleeko mitään? No itse asiassa tulee, alright. Alright. Ja siellä näyttäisi olevan vihollisenkin paatteja tuolla odottamassa. En tiedä, emme haastaa. Mitä täällä on? Golden Feather, please! Yes! Thank you! Yksi taas vähemmän. Montako niitä tarvii? Niitä tarvii amerikkalaisittainen... Oliko se 6? 6 niitä vielä puuttu. Yksi kerrallaan. Pikkuhiljaa sinne päästään. Viemään sille Rito-lintutyypille ne sulat. Viedään linnulle sulkia. Make sense! Hetkinen. What is that? Nyt pitää ottaa... Kaukoputki. Kaukoputki ja tarkastella asiaa, että mitä tuolla näkyy. Onko se ehkä... Ehkä tuota niin, niin... Se on muuten... Come on. Joo, se on muuten... Vihollisten tommonen... Submarine. Sukellusvene suomeksi. Anyhow. Missinkin mennään siellä käymään ennen kuin jatketaan... ehkä katsomassa, että onko tuolla jotain. Veikkaan, että siellä voi olla, mutta käydään tuo sukellusvene ensinä... Tuhuomassa, en mä tiedä tuhuomassa, mutta kahtomassa, jos me sieltä vaikka jotain löydettäis ja... Sitten tuota niin jotain muuta. Missä se oli? Tuolla se oli. No joo, kylläpä sinne pääsee. Pääsee tällä tavalla. Suht nopeasti. Hold on just a moment. Onko mä tuolla tosin käynyt? En mä siellä voinut käydä vielä. En ole, joo. Herpaderp, mennään vaan. Sinne vaan! Ja laitetaan jotain valmiiksi, millä me pystyttäis helpottaa omaa taistelua. Vaikka nuolet tonne ja... Joo, tuo on hyvä. Play ja... Stoppapas ready siihen, niin minä käyn kahtomassa, että mikä täällä on homman nimi. No niin. Let's go. Onko vihollisia? Vai että onko? Hei! Monestiko tuo on tapahtunut tuo Herbaderp? Turn up, goddammit! Mä yritän sniputtaa, vaikka meinaa olla kyllä aika pimiä. Ei, mitä? Oi! Todin. Oi! Onhan meillä noita nuolia, niin ei mitään väliä. Oi, yes! Sinun pitäisin kiirettä! Mitä? Se meni kainalosta. Kainalo alta or something like that. En tiiä. Sinne meni kuitenkin... Näin. Shoot.
Se meni kyllä huti puhtaasti, ettei kerennyt tähätä. Kun tähätäänpä ensin ja sitten vasta ammutaan. Noin! Siellä on toinenkin. Oh, hello. Kuole. Die, you motherfucker. Joo. Hello. God dang you. Se on osuma, kyllä se on osuma. Sekin on osuma. Nyt voi jo hyökätä ihan niinku miekkan kanssa. Come on then. Oliko lepakkokin vielä jossakin? Kuulinko omiani? Saattan kuulla omiani. En muuten kuullut. Tulkaa sitten. Oliks se siinä? Ai, se oli siinä! Done and done! Ja sitten mennään kahtoon, mikä meitä täällä odottaa. Olipa vaan mystinen. Ensin ajattelin, että eihän täällä ole mitään. Mutta olihan täällä sentään jotakin. Okei. Nailed it. Come on, Link! Mitä sillä on? Suht helppo! Sukallis mene! Ja sieltä löytyy! Sinu! Yes! A piece of heart! Jälleen kerran! Jälleen lähti uuden heart-containerin metsästyskäyntiin. Yeah! Hieno palakinto. Koitahan tulla ulos sieltä. Ja sitten lähdetään jatkaan. Juu, en jää täällä kerran yhtään mitään muuta. Oli siellä lepakoita! Sukellusveneessä lepakoita. Tämä on minustakin... Oi! Uutta! Menepä nyt hiiteen siitä. Get the fuck out of my face! Otetaan nyt se yks rupi siitä, kun rakennetaan sen tuli noin. Oi. Nuolia vois ottaa, niin on ainakin ne maksimissa. Ai, maksimissa. Missä oli tikkaat? Häh? Siinä. Hörpöderp, liian pimiä, ei meinaa nähdä mitään. Ja vatsaki kunni. Minulla on nälkä. Ai, kauhea minulla on nälkä. Anni, Link. Mennään. Piece of a heart! Mahtavaa! Mitäs sitten piti tehdä? Nytkö se unehtui? Ai niin joo! Tuolla Five Star Island tuo käyvät tutkimassa, jos sieltä jotakin löytyisi, joten mennäpä suoraan sinne. Naps! Eiku, ensinnä välitallennus! Naps! Koska piece of a heart! Ja sitten vasta mennään sinne... Sinne niin! Let's go! Se on viimeinen suora lähtenyt kerta käyntiin. Me ollaan pikkuhiljaa hoidettu tämä ensimmäinen hörpödörpödörp-osuus. Ja seuraava osuus onkin sitten, jos meillä on oikeasti kaikki kartat, niin se on erittäin nopeasti hoidettu alta pois. Nimittäin yhteen jakson tiivistetään pelkästään aarteiden nostaminen. Joten kyllä se tästä, kyllä se tästä. Pikkuhiljaa ollaan valmiita jatkamaan päätarinansa. Ihan pikkusen vielä. Viimeiset nipistykset, niin se on siinä. Se on niin siinä. Ei innostuta liikaa. Joo, mutta... Mikä täällä on meininki? Oo, oh, mahdollisesti Golden Feathers! Äkkiä, nyt kun miettii, niin... Mutta saanko mä näillä tapettua? Mä en tiedä! Älä! Ei saa! Ei! Perhana! Perhana, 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 fall back, fall back! Ei, Link. Ei noin. Mietitään suudesta. Jää, se on liian kaukana. Älkää tuhlatko panoksianne, se on vain kana. Vai herpaderp. Yritetään nyt. Sinä olet ainakin tarpeeksi lähellä. Joo, anna tulla vaan. Saako näillä tapettua? Saa, mutta ei! Se jäi tuonne ja siellä on Golden Feather. Saisinko mä sitä mitenkään targetti? Ei parhana. Jos sinä jostakin kulmasta ehkä näkis, niin... Sitten. No, joo. Tiputitko sä Golden Featheri? Etkö voinut tiputtaa? Vai... Eikö se tiputti? Nuolia voi... En minä nuolia tarvi. Tulehan tänne sieltä.